Joonas Konstiikin kolumni Suomelle kuningatar. Suomellakin, voi, woke. Suomellakin voisi hyvin olla oma kuningas tai kuningatar, kirjoittaa Konstiik. Kuningatar Elisabetin ja valoi minun uskoa ihmiseen. Oli suuremmoista nähdä monimutkainen näytös täynnä kauneutta, yhteistyötä, perinnettä ja hillittyä aikuista tunnetta. Äh, taas, taas vauvakonservatiivit liikkeellä. Äh, näytökseen osallistui tuhansia ihmisiä, joka ikinä osasi hoitaa hommansa. Myös sivulliset katsojat, tavalliset britit, jotka eivät olleet saaneet harjoitusta rooliinsa, käyttäytyvät luontaisen kauniisti. Käytetään vaan adjektiiveja. Sanotaan, että joku asia on kaunista, niin se on kaunista, kun me sanotaan, että se on kaunista. Että ihminen pystyy tällaisia eikä se ole suurta. Jos se enää pystyisi järjestämään tällaisia hautajaisia, emmekö me olisi menettäneet jotakin lajina. Eli ihmisen perus perusolemus on se, että on joku monarkisen veren kautta siunattu ihminen, joka on parempi kuin muut kuninkaallisessa mielessä. Eikö se Hobbes sanonut, että tämä on vähän huono idea, <coughs> että tästä pitäisi mennä ehkä eteenpäin? Tota, tai, et, et, mun mielestä, hetkinen, mun Hobbes kritisoi Divine Rights of Kings, ja oliko se just Lokke? kyllä mä muistan, että mitä eri, kummatkin filosofit asioista ajatteli tälleen hallinnollisesta näkökulmasta, mutta mä muistan kyllä, että ei, ei, ei Hobbes niin sillä ei kannattanut ää, niin mitään monarkistista, että se kyllä kannatti jonkunnäköistä vahvaa o, o, hallitsemista, mutta niin kuin, sen nimenomaan ei pitäisi perustua monarkialle. No, nyt pitää tarkistaa. Criticizing rights. Yes. And divine rights. Sä pitää, että se oli Lokke tai äh, Hobbes. Se on teillä kotiläksynä. <coughs> Mä en nimittäin ihan heti löytänyt Googlella, mistä äsken vähän aikaa sitten puhuttiin. Olen itse tällainen taskulämmin sosiaalidemokraatien kasvatti, mutta kirjailijalla te, tehtäväni on nähdä maailma toisten silmin. Niinpä kokeilen kirjoittaa Elisabetille muistopuheen, joka on samalla monarkian puolustuspuheenvuoro. Minun on tätä kirjoitettu tämä 38. Oh, eilen. Monarkia puhuttelee ihmisiä ensinnäkin siksi, että se tarjoaa korvaamattoman jatkuvuuden tunteen. On monia muitakin asioita, mitkä voi tarjota korvaamattoman jatkuvuuden tunteen. Esimerkiksi kulttuurissa voi olla sellaisia piirteitä. Okei, okay. meillä se ei olisi hakea kysymys. Uh, YouTubesta voi katsoa sekä kuningatar Victorian 1901 että Elisabetin isän Yrjö Kuudennen 1952 hautajaiset. Ne olivat aivan samanlaiset, mitä nyt ennen miehet olivat viiksekkäämpiä ja kiväärit vähemmän tulivoimaisia. Tällainen jatkuvuus todistaa sivilisaatiota. sivilisaatiosta. Mä en ihan sillä tykkää argumenteista, jotka on sillä, että, että ne just tuo esille, että hei me jatkuvuuden tunne, mutta mikä tekee monarkiasta erilaisen siinä ja sit sitä ei mahdollisesti perustella yhtään mitenkään. Sillä, että niin kuin, siinä on se mm, ominaisuus. Sillä, okei, okay, kiva tietää, mutta miksi monarkia? Sivilisaatio on rakennettu kivestä, se on rakennettu kivestä konkreettisesti, sillä puu lahoa ja palaa, mutta kivikatedraalit seisovat vielä tuhansia vuosia sen jälkeen, kun Helsingin kehuttu keskustakirjasto Oodion maan tasolla. Taas kerran, mitä tekemistä on monarkian kanssa. Siis silleen, että monarkia erityisesti. On monia muitakin rakennuksia, joilla ei mitään tekemistä monarkiaa, jotka on säilynyt ikuisuuksia. Ja se on rakennettu kivisistä traditioista, jotka jatkuvat sukupolvesta toiseen ja luovat tuon tärkeän jatkuvuuden tunteen, että maailma ennen meitä syntynyt myös jälkehemme jää. Itse asiassa tässä on nyt hyvä, yritetään löytää Jonas Konstiikin kolumnista yksikin argumentti, joka on monarkia erityinen, että se pätee vaan monarkiaan. Koska jos me voidaan sanoa, että tässä muussakin asiassa on tämä, niin se herättää meille automaattisen kysymyksen, mitä vitu järkeä valita monarkia. Niin kun, jos sulla on puolustuspuheenvuoro, niin katsotaan, pystyykö Konstiikki tähän yhdenkin argumentin, joka liittyy erityisesti monarkiaan. Hyvä traditio on kuin hyvä tarina, sikäli että kummassakaan ei tapahdu ihan mitä vaan. Kaikella on, kaikilla on, perustelu ja merkitys. Yksilön trendi on te eivät pääse horjattamaan luottamusta kaiken merkitykseen ja uskoa siihen, että ihmiskunta pystyy torjumaan kaiken katoavaisuutta. Kuningattaren vaihtuminen lennosta kuninkaaksi vahvistaa uskoa paitsi tietysti monarkian itsensä myös elämän ja oman kulttuurin jatkamiseen. Demokratia tuntuu meille luontaiselta ja ainoalta oikealta, koska demokratia on kasvattanut ja opettanut meidät. Muistakaa, demokratiasta, se tarkoittaa tasavaltalaisuutta eikä demokratiaa. Äh, varsinkin siis Jonas Konstiikin tapauksessa. Silti nykyisen kaltainen demokratia on nuorempi keksintö kuin perustuslaillinen monarkia. Äh, äh, nykyisen kaltainen joo, hyväksytään. Eikä sen kestävyydestä ole samaa historiallista näyttöä, mutta toisaalta me voidaan sanoa, että nykyisen kaltainen demokratia jäljittää juurensa tota, Roomaan, mutta tietenkin sillä, että jos me, me riippuu vähän sillä, että miten määräistellään niin kuin monarkia, mutta perustuslaillinen monarkia, mä sanoisin vähän sus, että se on oikeasti vanhempi, mutta mä en voi tästä olla ihan täysin varma, tai en ole ihan täysin varma. Eikä sen kestävyydestä ole samaa historiallista näyttöä. Meillä on näyttöä, että perustuslainen monarkia on niin kuin, tota, toimiva. <tai>, tai siis kestävä. Mutta voidaanko sanoa, että se on kestävä, jos niin kuin kaikki monarkiat on päätynyt seremonialliseksi? Onko ne kestäviä? Siis jos ne ei ole enää monarkioita, sanan varsinaismerkityksen, niillä on valtaa siis siinä mielessä. Niin onko se, että se ikään kuin kestää tietyssä mielessä. Ja, no, ja mikä arvo on kestävyydellä, mikä, mikä pointti, että kestävyys on hyvä asia. Jos Hitlerin Saksa olisi kestänyt 3000 vuotta, niin se osoittaa, että se on hyvä hallintomuoto, koska se ke ke kesti 3000 vuotta. Mitä arvoa me voidaan laittaa kestävyydelle itsessään? Niin, jos puhutaan hallintomuodosta, mä ymmärrän, että jonkun argumentin voi tehdä jostain kulttuuritradition jostain niin perinteestä, mutta hallintomuoto tai muu. Äärimmäisen iso kysymysmerkki, että mikä... mikä tota, positiivinen puoli on pelkällä kestävyydellä. Ää, mutta yritän nyt arvioida, että onko sääkään argumentti vielä sillä niin kuin Ei, me ei voida tässäkään sanoa, että se on. Tässä me voidaan sanoa, että nyt me vihdoinkin päästään siihen, että tämä liittyy monarkiaan suoraan tämä argumentti, mutta että, että, että annetaan siitä yksi pluspiste nyt että, että tästä. Demokratia voisi nähdä jatkuvana riitelynä, jos johtajat haukkuvat hetken toisiaan ja sitten taas katoavat niin nopeasti, ettei heidän nimiään oikein edes jaksa opiskella. Muissa muodoissa se on hienoa, kun ne voi vaan tappaa ne, jotka on eri mieltä, niin ei ole riitelyä. Mutta tässä just, jos oikeasti tuntee historiaa, niin voiko sanoa, että monarkiassa sisällä ei ole jatkuvasti riideltä. tässä mulla aina herää kysymys, että, niinku, että jos on tyyppejä, jotka niinku, sanoo, että olen on kiinnostunut historiasta ja on lukenut historiaa, niin sitten mulla on aina omitoista, kun lukee niitä kirjoituksia, mistä tuntuu, että ne ei selkeästi ole ymmärtänyt mitään, mitä ne on lukenut historiasta. Et, siis näkömme, on kirjoituksia, oma, vaan kokeilen tällaista. Ja mä ymmärrän, että sä kokeilet sitä puolustuspuheenvuoroa, mä ymmärrän tämän pointin, mutta siis niin konstiikin tuntia mä tiedän, että se oikeasti tykkää monarkista. Avoimena konservatiivina. Mutta niinku ihan oikeasti, voisi kukaan chatissa niinku sanoa, että et, et on, on esimerkkejä monarkistisesta järjestelmästä, mikä ei ole jatkuvaa riitelyä siellä sisällä. Että siellä, siellä jatkuvasti tapetaan toinen toisiaan, sukulaisia ja muita. Et, ää, se on vain jotain muuta kuin riitelyä, mutta okei. Okay. Jos se johtajat haukkuvat hetken toisessa, tässä ovat niin nopeasti tehdä nimeä, opiskella. jaksa opiskella. Elisabetin aikana Britanniassa työskenteli 15 pääministeriä Suomessa ja Suomessa laskujen mukaan 41 hallitusta. Voidaan me niin ehkä ottaa sitten Britannia esimerkiksi, mutta siis on meillä esimerkkejä siitäkin, että meillä on tiettyjä hallintokausia, missä kuninkaat on tippunut joka toinen vuosi tota päitä siellä. <laughs> voidaan me valikoida. Mutta toki tämä on nyt puolustuspuheenvuoro, tota, oliko tämä muuten puolustuspuheenvuoro nimenomaan, eikö tämä ole kuitenkin monarkialle, eikä varsinaisesti pelkästään Britannian. Mutta tota, kun siinä on seremoni mitä seremoniallisempi rooli siellä monarkialla on, niin yllättäen se vähemmän siinä vaihtuu se valta siellä. Jännä, tosi jännä juttu koska silloin kun siellä on oikein todellista isoa valtaa, niin totta kai sieltä päitäkin lentelee se paljon enemmän. Mutta kun se on seremoniaalinen, niin kuka vittu lähtee tekemään vallankumousta ennenkin vittu seremoniaaliseen asiaan? No voi tehdä joo, mutta <laughs> en tiedä voidaanko puhua teknisesti oikein vallankumouksesta silloin. Tota, ehkä, ehkä semmoinen hyvä kysymys kysyy itseltään, Joonas. Kuningatar ei tietenkään hoida hallituksen tehtäviä, mutta kaiken tällaisen yllähän luo jatkuvuuden ja harmonian tunteen. Okei, okay. plus kaksi pistettä Joonokselle, että jatkuvuuden tunteen, itse asiassa oli vähän aikaisemminkin tehty, mutta nyt oli suoraan ehkä liitetty ja Britanniaan, että se on ollut, niinku, että et tässä on nyt suorempi yhteys nimenomaan siihen Britannian monarkiaan, että niinku, et se on kestänyt pidempään, niin okei, okay, siinä. Että et se jatkuvuus siinä mielessä, että se hallitsija on sama, ei sillä että se on joku kulttuurinen traditio, niin joo. Tästä tästä voi antaa nyt, se, nyt meillä on plus kaksi pistettä, hyvä hyvä, hyvä Joonas. Monarkia tarjoaa ihmisille myös uuden ulottuvuuden elämään. Katse voi kohottaa katuojan sijasta ylös tähtiin. Monarkia juhlavuus voi ylöväittää meidätkin elämään tasapaksusta platkusta. Crown-sarjassa vanha äiti ilmaisee asian nuorelle Elisabetille näin. Monarkia on Jumalan asettama pyhä tehtävä, ja tästä tulee tämä Divine Rights of Kings, tehdä maailmasta sulokkaampi ja kunniakkaampi, antaa tavalliselle ihmiselle ihanne, jota kohti pyrkiä. Monarkian ylevyys kohottaa kansan arjen murheiden yläpuolella. Mm, tässä tietenkin voi tehdä sitten taas, että tämä ei ole monarkia erityinen argumentti. Tämä on sama argumentti, mitä tota, monet tekee ihan tänä päivänäkin, että et, et rikkaat ihmiset toimii esimerkkinä köyhille ihmisille toimia paremmin ja päättää itse ryhtyä rikkaiksi heräämällä neljältä ja käymällä kylmässä suihkussa. Ja siinäkin voidaan sanoa, että se on aika opulenttia. Toki nykyään yritetään peittää sitä omaa tai sitä omaa varallisuutta. Ja ollaan niin joku Bill Gates, joka on sillä että tota, itse on tehnyt. Mä en enää, millä tavalla se yritti tuoda sitä, että hei, mä oon ihan niin kaikki muutkin miljardöörinä. Mutta Bill Gatesille, että mä, tykkään juusta mä, en välillä ihmettele sillä, että, että et, et, kun liisko saa, tota, tai tuntuu joillekin ihmiseltä järkeviltä, kun jotain tyyppejä, jotka sille, tulee ei robottimaisesti. Minäkin tykkään ihmissuhteista, minä syön juustohampurilaisia, niin mäkin, mäkin mustakin tuntuu, että on joku lisko ihminen. Eihän Britannian lainsäädännön osalta ole monarkia, niin miksi tarvitaan kallista instituutiota, joka on melkein sama, mitä presidentti meillä. Öö, argumentti on se, että se tuo rahaa. Mitä ko ihanteita kohti öö, me nykyään pyrimme? Keitä meille tarjotaan esikuvaksi? Esikuvana on joku ihminen sillä, että hei, tää tyyppi syntyi tähän. Ah, joo, vitsi. Öö, mäkin haluan öö, pyrkiä siihen, että mä voin öö, syntyä tuohon. Vau, hieno saavutus. Elisabetin hautajaiset kuvasta vähän eetostaan. Velvollisuus ennen omia fiiliksiä ja haluja. Ää, ei oikeastaan, ole oikeasti on millään tavalla seurannut sitä, että mitä kuningashuoneessa tapahtuu. <laughs> tai kuningatarhuoneessa. Ää, tämä on varsinkin suomalaisille ehkä semmoinen aika iso, iso aukko, että ei, ei, ehkä ole yhtään tietoisia niistä ikävistä puolesta mitä siihen liittyy. <totutuminen> Mutta tota, tämä velvollisuuspasi ei pidä todellakaan Elisabetin tapauksessa. Kuningatar edustamat, tai no, riippuu mitä se näkee, että jos velvollisuus on se, että haetaan pelkästään omia etuja, niin on aika monarkistinen kyllä niin kuin sillä perusmonarkia kyllä se, että ei mitä. mitään. edustamat sulokkuus ja kunniallisuus, velvollisuus ja arvokkuus eivät ole oikein ole sanoja, jotka nykyjulkiksi emme liittää. Kardashianit eivät ehkä edusta samaa sulakkuutta. Kardashianit toiset mun mielestä toimii paremmin, mutta toki konstiikki tulee konservatiivisesta lähtökohdasta, mutta mun mielestä ehkä liberaalit ja konservatiivit molemmat. Kardashianit sentään ei oo, on sentään niinku tehnyt jotain. Elisabeth on syntynyt. Kardashianit on niinku tehnyt jotain, että se niinku, on tapahtunut se kaikki asia siellä. Et tota. Toki joku ehkä voi sanoa, että Äh, Elisabet on kuningattarena sanonut asioita, niinku, ja sitten myös niinku, ja sit se... Äh, en mä tiedä, mitä, mitä Elisabet on sanonut, mitä, mitä, tota, mitä puheita Elisabet on pitänyt, jotka on verrannut kaikki ihmisiä vau. Onko meillä jotain wow. sitaatteja? Katsotaan. Äh, Queen niin Elizabeth. Mm. Laitaisinkohan mä, Onko se Wikipediassa mitään citation, että ei varmaan, en mä usko, eikö citations, eikö, niin on tietenkin citations, Joo, lähteet. Eli uh, Queen Elizabeth uh, second uh, quotes and sayings. Let us not take ourselves too seriously, none of us have a monopoly on wisdom. Vau, wow. tosi viisaat sanoja. huhhu. Mitäs muuta? I myself prefer New Zealand eggs for breakfast. Wow. Toki mm -hmm. <laughs> mä en voi olla varma, että mitä... Nämä quotes-asiat on aina semmosia, että ei voi olla ihan sata varmaa, että, niin mistä, tota, että mikä oikeasti on kuningatar Elisabetin sanomia. Mutta se on varmasti ollut tosi viisas. The British Constitution has always been puzzling. puzzling. Joo, sanotaan, sanotaan että se on puzzling. And always will be. No one who knew Diana will ever forget her. Millions of others who never met her but felt they knew her will remember her. Wow. Mä muista, miltä Elisabeth kuulosti. Ei paljon puheita pitänyt suhteessa vuosien hallinnossa. Otetaan joku pitämpi sitaatti. Ehkä se, ehkä se niinku, että on lyhyitä, niin ehkä se on joku pidempi. i know of no single formula for success, but over the years i have observed that some attributes of leadership are universal and are often about finding ways of encouraging people to combine their efforts, their talents, their insights, their enthusiasm and their inspiration to work together. <laughs> Therefore I am sure that this my coronation is not the symbol of power and splendor that are gone, but the declaration of our hopes for the future and for the years I may by God's grace and mercy be given to reign and serve you as your queen. O -o Okei, joo. Sä, et sanoi. Uh, sä, sait, sä sait, sen tota sun kruunun ja sit sä palvelet ihmisiä. Se näkö käytännössä tosi hyvin. <coughs> Joo. Vau. Wow. Mahtavaa. Jos Saksan länsirintama olisi syksyllä 1918 kestänyt muutaman kuukauden pidempään, meillä olisi ehditty tuoda Saksasta oma kuningas Fredrik Karl. <laughs> Niitä oli hauska juttu. Et, ei mitään Suomea olisi tullut kuningas, niin se on ihan hauska tarina. Nyt meillä on ollut korvikkeina Mannerheim ja Kekkoiset. Okei, okay, Plus yksi, ei sillä että taas unohdetaan nyt se juttu sieltä, mutta hyvä pointti Konstiikilta, että meillä silti on niin kuin ollut korvike-rooleissa äh, monarkistisia ihmisiä. Äh, tai itse myös pointti, minkä Tuomas Nevanlinna kyllä toi esille tuolla tuota, Kulttuuri Ykkösen pari viikkoa sitten. Että tota, et tietysti mielessä meillä ei mitenkään erillään ja erityisroolissa tota, äh, siinä, että on meilläkin semmoista samaa omituista suhtautumista itsessään. Ne valinnat sen takia omituisen puolustuspuheenvuoron päässä. en aina muista, minkälainen se oli. Mutta se, se mun mielestä jotenkin liittyy siihen, että, että ei se ole mikään erityinen asia. Ja että samalla tavalla kuin meillä on tämä, niin miksi me ei voitaisiin nähdä sitäkin semmoisena kansakuntaa yhdistävänä tekijänä tietyllä tavalla. jotenkin se muistaakseni näin meni, mutta mä en nyt ihan tarkalleen muista. Joku voi käydä perjantai ja siitä etsimässä sen sitaati. Se on teille taas kotiläksynä. Oikea häpeilemättömästi sinivärinen keulokuva sopisi kansallemme hienosti. Kruunupää toisi kaiken elämän epävarmuuden arjan aina ja sen tiistain keskelle sentään jotakin kirkasta korkeakraniittista. Okei, tästä myös pluspiste, koska mä toivoisin, että tähän mennään siis sillä, että että Konstik toisi esille, että et, et monarkia on erityisen vahva tarina ja sen takia se, sitä voi puolustaa. Et, okay. nyt, nyt, me linkittäydytään siihen monarkiaan mä oikeasti puolustaa monarkiaa siellä, että just nimenomaan monarkiassa hyvä tarina. jälkeen myöntäisimme, että se on, on se kunku kuitenkin hyvä jätkä. Olisimme ylpeitä hänestä ja samalla vähän ylpeitä, ylpeämpiä itsestämmekin sillä lailla suomalaisen sopivasti. Mutta mut mut sitten taas tullaan tähän, että et mä en, et, voi perustella, yrittää perustella, että monarkiassa erityinen tota, tarinallinen etu tietyssä mielessä, mutta se on kyllä kontekstuaalista. En mä usko, että se Suomessa toimisi näin. Tai toki nyt, jos me nähdäänkin vaihtoehto historiatyyliseen juttuun, johonkin kontrafaktuaaleihin, että jos, jos Fredrik Karles olisi tullut Suomen kuningas. <laughs> mutta tota, jos nyt mietitään, niin miten me ollaan suhtauduttu Kekkoseen, niin edelleen ja myös semmoista sukupolvet, joilla ei ole mitään oikeaa muistikuvaa Kekkosesta. niin, tota, mä nähnyt ylilaudalla jotain me Kekkosta, oli se hyvä jatko ja muuta. Ja on aika varma kirjoitustyylistä ja muusta, että ei oikeasti jäljetty silloin, kun kekko oli jollakin tavalla asia Suomessa. Mutta niin että tota... Ihan samanlaista monarkistista suhtautumista siihen liittyy. Ja kyllä ja jo, joillakin jo, liittyy myös Sanna Mariniin semmoista monarkistista suhtautumista. Että tässä se onkin, että ei me olla silleen päästy monarkiasta irti. Et, et siinä mielessä, että me yhä niin ajatellaan tosi elitistisesti ja me ajatellaan monista semmoisista hyveellisistä julkisuuden henkilöistä, niin kuin esimerkiksi Barack Obamasta. Must, mulla ei ainakaan ole mitään semmoista fiilistä, että Barack Obamaa suhtauduttaisiin mitenkään eri tavalla kuin johonkin kuningatar Elisabeth, joka on siellä jonkunlaisia semmoisia tiettyjä muotoseikkoja ja seikkoja, mutta niin siellä ei niin ole isommassa mittakaavassa. Niin se suhtautuminen ja kiihko ja muu on ihan samanlaista. Mannerheim oli mitä oli, Kekkonen oli diktaattori ja Sale on vähän kuin Elisabet II. Salen ja Kekkosen väliin mahtui jotain itämielisiä maanpettureita, niin niistä ei tarvitse puhua vai mitä se meni. Uh, niin. Mutta Suomessahan myös on niin, että presidentillä on aika, aika silleen lähtökohtaisesti enemmän seremoniallinen rooli, että tota, periaatteessa, jos mä, mut mä en ole ihan tästä mutta periaatteessa käsittääkseni kuitenkin Suomen presidentti voisi käyttää, jos haluaisi, mutta se on vähän sillä ei, ole, ei ole tota, <laughs> niin <kuin sillälä> cool <laughs> käyttää sitä roolia ää, niin vahvasti. Kyllähän niitä valtaoikeuksia on, on, kavennettu, että joskus aikaisemmin niin kuin sen, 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 todellisia valta on kavennettu. Mutta tota, käsittääkseni presidentti voisi olla paljon hankalampi sen vallankäytön suhteen kuin mitä se on, mutta yleensä ei ole tehty ikään kuin herrasmies ja muiden kautta. Mutta tota, joo. Mut niinku varsinkin Sauli Niinistöä, vaikka siinä ei mitään monarkistista, niin mun mielestä siihen suhtaudutaan monarkistisesti ja sillä on semmoista typerää, typerää tota suhtautumista ihmisillä siihenkin. Se on, se on, mä en tiedä, että tämä tulee varmaan yllätyksen ihmisellä, mutta se on vaan vittu ihminen. <tota, Sillä ei ole mitään supervoimia tai mitään muuta tällaista. <coughs>